Eli täällä Amuso haastattelussa ohjaaja Samuli Valkama Elisa Viihteen kolmistaan TV-sarjan lanseeraustilaisuudessa. Ja kertoisitko aluksi hieman omin sanoin, että millainen sarja tämä kolmistaan oikein on? No se kertoo kolmesta tyypistä, noin 30-vuotiaista Markuksesta ja Vilmasta ja Sedestä, jotka on bailanneet koko elämänsä ja elää semmoista pihkitettyä nuoruutta. Ja sitten niiden koko homma yhtäkkiä menee ihan uuteen uskoon, kun käykin niin, että Vilma on yhtäkkiä raskaan. Sitten pitääkin miettiä, että tässä kun se nuoruus on ja samalla täytetään 30 ja muuta, että tämmöisiä teemoja sinne käsitellään. No, minkä ikäiselle yleisölle tämä on niin suunnattu? No, hyvä kysymys. Kyllä tähän tämä selkeästi liittyy 30-vuotiaille ja vähän nuoremmille varmaan kanssa. Kyllä tässä on selkeästi semmoinen niin kuin, aika nopea kupliva tempo, mutta en mä tietysti usko, että miksi se voisi mennä vanhemmillekin, että kyllä varmaan siellä hyvinkin toimii. Joo, no sitten sä oot ohjannut aiemmin 3 täysipitkää elokuvaa, niin millä tavalla tällainen TV-ohjaus eroaa elokuvaohjaamisesta? No tässä niin kuin nyt kun olet vielä valmisteluprosessissa, niin tämä esituotanto on ihan käytännössä samanlaista, mutta se ero on tietysti siinä, että materiaalia ja sivuja on niin paljon enemmän, että 10 osaa ja jokainen kestää 22 minuuttia, niin sitten kuitenkin siinä tulee se 3 pitkän leffan verran tavallaan. Sitten se massiivisuus, mikä siitä tulee, ja sitten toisaalta se kuvataan sitten kuitenkin niin kuin samassa ajassa, kun tehtäisiin 1 pitkä leffa, niin tehdään ainakin 3. Että siinäpä se on sitten kaikessa karuudessaan, mutta samalla se on niin kuin myös tosi hauskaa. Te aina ei ehdi ehkä hioa niitä detaljeja niin loputtomasti, mutta on jotain mahtavaa kyllä siinäkin. Joo, no sitten miten nämä näyttelijät valikoitu tähän projektiin ja millaista heitä on ollut ohjata? Vai eikö te ette ole vielä aloittanut sitä? Me aloitetaan ensi viikolla kuvaamaan ja me ollaan tietysti harjoiteltu ja siellä on, meillä on toi Eero Ritala ja Pamela Tola ja Lauri Pilkanen on tää pääkolmikko, niin ne on kyllä tietysti huipputaitavia tyyppejä, ihan ne on. Ja kaikille sanoiksi on myös aika kivoja. Sen tekeminen on myös hauskaa, että mun tapa tehdä töitä on se, että aika paljon keskustellaan tässä alkuvaiheessa ja käydään kohtauksia läpi ja katsotaan, miten joku tekstit menisi niin kuin paremmin näyttelijän suuhun ja mitä kaikki ideoita voi tulla tässä harjoitusvaiheessa ja toisaalta oltaisiin siinä valmiita. Kuvataan kuitenkin vähän nopeammalla tempolla kuin sen, niin kuin sanoin, että leffaa tehdään, niin on hyvä olla suht valmiina. Joo, no sitten viimeisin ohjaamasi ja käsikirjoittamasi elokuva Saattokeikka ilmestyi tänä vuonna, niin onko sinulla jo seuraava elokuva suunnitelmissa tai viekö tämä TV-puoli mennessä enemmän? No, suunnitelmia on aina ja sitten tietysti elokuvat on just siitä, niin kun ne arvaamattomia ne on, että siinä voi helposti mennä, kun on niitä suunnitelmia, niin sitten suunnitelmasta menee 5 vuotta tai 10 vuotta ja sitten se leffa tulee. Että nyt minulla tietysti näiden 3 leffa, mitä mä oon ohjannut, niin ne on tullut kohtuullisen nopeassa tahdissa perään jälkeen. Että tietysti siinä mielessä on ollut onnekas, että on päässyt ja on saanut sen paketin kasaan. Ja aina voi tapahtua jotain, että sitten joku projekti on tosi pitkällä, mutta se ei toteutukaan. Eli suunnitelmia on, mutta en osaa sanoa, että mikä tulee. Joo, no sitten loppuun kysyisin, että mihin mahdollisesti vanhaan tai nykyiseen kotimaiseen tai ulkomaalaiseen sarjaan vertaisit tätä kolmistaan sarjaa? Tuleeko mitään mieleen? No, itsellä on vähän ollut tästä se tyylisä esikuvana on ollut Judd Apatowin ohjaamia elokuvia, vaikka tämä Knocked Up ja Paksuna ja Trainwreck ihan yössä. Ne on ollut semmoisia, tykkään niistä paljon ja ne on niinku selkeästi komediaa, mutta niissä on ne henkilöt on jotenkin kuitenkin todellisia siellä pohjalla, niin jotain sen tyyppistä pikkasen tässä saattaisi mitä olla. Joo, okei. Kiitos oikein paljon haastattelusta ja onnea sarjan pariin. Kiitos.